Joo, tässä taas. EUn alkuperäinen tarkoitus oli kai luoda talousunioni sinänsä, jossa olisi tavaroiden, ihmisten ja niin kuin, rahan ja kaiken muu vapaa liikkuvuus sinänsä. Vapaa markkina niin kuin päättäisi, miten tehdään ja me saataisiin sillä tavalla niin kuin menestystä ja talouskasvua sinänsä. Mutta sitten kun tulee todellisuus eteen, niin kaikki suojaa oman etunsa. Tässä on niin kuin, suorat valtion tuet on tehnyt paluu Eurooppaan. Tässä on työeläkeyhtiön varman toimitusjohtaja sanoi, että tämä on aika huono juttu Suomelle, kun tällaiset suorat valtion tuet teollisuuteen on tullut takaisin Eurooppaan. Ja suuret maat investoi miljardeilla niin kuin sinänsä siihen omaa teollisuutensa. Eli että Suomi saisi näitä uusia halva energian perässä olevia niin kuin, tehtäitä, vetylaitoksia ja muita vastaavaa, niin ei välttämättä toimikaan, koska ne isot valtiot katsoivat, että hemmetti, ne lähtee tonne. Me menetetään tuloja ja meidän talous menee huonoksi ja meidän kansalaiset suuttuu, äänestäjät suuttuu. Eli rahaa vaan tiskiin, niin sillä saadaan sinänsä. Ja pärjääkö Suomi tällaisessa kilpailussa sitten kovin hyvin? Ei meillä ole miljardeja jaettavaksi tässä vaiheessa. Tai no, ehkä jossain riippuukaan hallituksesta, niin voisi ollakin. Mutta tämä on aika vakava tilanne sinänsä, että Suomen mahdollisuus houkutella investointiin halpaa energiaa vuoksi niin ei toimi, jos tällaisia suoria valtion tukia menee EU-mailla, varsinkin näissä isoissa. Eli Suomen kannalta tämä nyt muuttuu vähän vaikeaksi sinänsä. Eli tässä nähdään, mitä se todellisuus oikeasti toimii nykymaailmassa. Toisaalta, mitä muuta odotitte sinänsä. Isot maat, ne katsoo oman taloutensa tärkeimmäksi ja omat äänestäjänsä ja muita vastaavaa. Ja Suomi ei sitten pysty tässä kilpailemaan. Sehän nähtiin suoraan eurokriisien aikana vuosikymmeniä sitten. Isot suojas omat pankkinsa ja muuten, jotka oli hölmösti lainannut Kreikkaa ja muihin vastaaville hölmöihin tilanteeseen. Koska ne ei voinut antaa niiden kaatua, vaikka se olisi ollut sisäpoliittinen riski ja sotku niitä tässä vaiheessa. Joten kaikki muu uhrataan sinänsä. Hei, demokratiaa enemmistö päättää. Ongelma vaan siinä voi tulla sitten enemmistön tyrannia sinänsä. Mutta tämä on nyt taloustilanne tässä vaiheessa. Mä en ole sanonut monta kertaa, miten Euroopassa käy huonosti. Meillä on velkaa ja liikaa Euroopan maissa ja muissa. Ja sitten on eläkkeitä, joita ei pystytä maksamaan, kun syntyvyys on romahtanut vuosikymmeniä sitten. Nyt on loppunut ne nuoret työntekijät sinänsä. Ja maahanmuutto, no, taitaa tulla sellaisista maista, jotka ei integroidu, jotka ei tule työtä tekemään kunnolla ja muita. Eli ne tuo vaan ongelmia. Eli tästä on tulossa hemmetinmoinen sotku, mikä on tulossa. Ja Suomi, joka ajattelin, että hei, me päästään tässä, mutta vähän helpommalla, kun ollaan sivummassa ja vapaalla markkinataloudella, mutta kun muut ei suostu siihen samaan sääntöön, varsinkin nämä isot maat, joilla on rahaa miljardeja poltettavaksi, koska ne voi myös printata sitä, koska ne päättää, että miten EU-politiikka toimii ja muita vastaavaa. Eli sääntökirjalleen täällä romukoppaa, kun tulee tarpeeksi huono tilanne sinänsä. No, minkäs teet? Näillä korteilla on pelattava. Hei, ehkä on jotain positiivista. Jos ne isot yritykset ei tule halvan sähkön perässä, niin ehkä meille jää halpaa sähköä sitten. Nyt te vaan, miten sähköyhtiöt maksaa kustannuksensa ja taseensa takaisin. Tässä kaikki. Jatko.